Aikamoinen mörri. Saanko mä sen käteen, jos otetaan sillä kuvat se on mun kädessä? Kaksinkertainen sormi. Så biter han henne. Kanske. Löytyi tonne jättikokoinen. Mikä? Mikä jätti? Sulla olisi ihan semmonen makrokamera. Ui, mä haluan kuvaan tuosta. Oo, stakkas. Terekkeen nuttroja. Sätt den i gräset den borta. Så länge borta att Nalle kan inte. No. Make No, kahta sätter det ei på. liikettä nokosta. Ja. Sillä paperilla voi tehdä. Käännä se paperireuna sinne keskelle. Den är nog fotad nu. Iso möntti. Hei, mä voisin kuvata sitä vielä siinä. Tuumas. Hullu. Entä? Ei ihan kiinni, höntti Jenni. Ja men, Hitailette.